Minä olen Marja Hintikka ja vien jälleen useita suomalaisia matkalle tutkimaan sukunsa mysteereitä. Jaana, me ollaan nyt kaivauduttu sun sukusi saloihin. Me ollaan kaiveltu arkistoja. Me ollaan haastateltu useita asiantuntijoita ja tehty satoja tunteja sukututkimusta. Ja sen myötä saatu selville aika merkityksellisiä asioita. Eikä. Jaana, sun iso äitisi on kuollut. Oikeesti? Ihan oikeesti. Tää on niin merkityksellinen ohjelma. Sukuni Salotti. Tulossa pian.